No Juho, pääsit tänään kotiin. Kyllä olen iloinen siitä. Niin mäkin. Ennen lähtöä pitäisi puhua vielä siitä, kuinka voisit hallita sairauttasi paremmin. Siitä on nimittäin sinulle jatkossa iso hyöty. Hyvä. Mä en tosiaankaan halua mennä enää sinne sairaalaan takaisin. Tää oli jo 4. kerta ja ihan kauhean. Ole hyvä. On asioita, joita voimme hoidella niin, ettei sairautesi uusi. Tietysti myös lääkeasiat on hyvä pitää kunnossa. Joo, mä otan lääkkeet ihan sopimuksen mukaan. Muistatko mitä mielessäsi tikkui juuri ennen sairauden puhkeamista? Kaikki oikeastaan mitä mä muistan niin oli, että oikeastaan tuntui siltä, että pahet äänet koveni hirveästi. Niin juuri sellaisessa tilanteessa joudut turvautumaan sairaalahoitoon. Nyt kuitenkin tarkoitan tapahtumia ennen puhkeamista. Ihmisillä on nimittäin myös oireita, jotka ilmenevät ennen sairauden uusimista. Me kutsumme niitä varoitusmerkeiksi. Varoitusmerkkejä? Mitäs ne oikeasti on? Varoitusmerkit varoittavat siitä, että sairautesi uusiminen voi olla alkamassa. Otetaan esimerkiksi vaikkapa flunssa. Olet varmaan huomannut, että muutamia päiviä ennen kuin sairaus todella alkaa ja käy kamalaksi. Olo tuntuu jotenkin oudolle, kurkku saattaa tuntua karhealta. Kehoa särkee monesta kohtaa. Nämä ovat flunssan varoitusmerkki. Myös sinun sairaudessasi on varoitusmerkki. Jotkut esimerkiksi tulevat hyvin väsyneiksi ja ärtyisiksi tai tulee uniongelmia. Tällaisia varoitusmerkkejä ilmenee aina ennen sairauden puhkeamista ja uusiutumista edeltävinä viikkoina. Joo, mä muistan, mä olin tosi hermona ainakin viikkoa ennen kuin mä joudun sairaalaan. Enkä mä saanut oikein nukuttuakaan. Nämä voivat hyvinkin olla sinun varoitusmerkkejäsi. Meidän kannattaa aluksi tunnistaa mahdollisimman monta varoitusmerkkiä. Miksi? Jos varoitusmerkkejä tunnistaa tarpeeksi ajoissa, voi sairaudelle estämiseksi tehdä jotakin. Lääkityksen lisääminen on yksi keino, mutta myös henkisen paineen alentamiseksi on tehtävä jotain. Mitkä sitten on niitä muun varoitusmerkkejä? Siinä tarvitaankin joku tukihenkilö, vaikkapa äitisi apua. Minkä takia äiti pitäisi nyt sekoittaa sitten tähän näin? Läheiset ihmiset huomaavat varoitusmerkkisi parhaiten itsesi lisäksi. Yhteistyö on tärkeää. Siten opit hallitsemaan sairauttasi. Voisit kertoa tästä äidiksi. Selvä. Omahoitajasi on myös mukana seuraavassa tapaamisessa. Selvä.
Varsinaisoireita varmasti tunnettekin. Harhaluulot, aistiharhat, hajanainen puhe, oudot liikehdinnät ja tunteiden katoaminen ovat sellaisia. Tarkoitatteko psykoosin oireita? Kyllä juuri niitä, johon kohdalla äänien kuulemista ilmeni aika kiusallisesti. Niin silloin, kun ekalla kerralla sairastui. Oikeastaan siksi jouduin turvautumaan sairaalaan. Mutta ne varoitusmerkit, niitä ilmenee useita päiviä, viikkojakin, ennen kuin oireet muuttuvat hallitsemattomiksi. Eli lisääntyneet unihäiriöt, ruokahaluttomuus, keskittymishäiriöiden paheneminen ja ärtyneisyyden lisääntyminen. Niin muistan, että Juho ei nukkunut kunnolla ja vaikutti muutenkin tavallista ärtyisemmältä. Eikä hän halunnut tavata kavereitaan. Ne olivat melko varmasti niitä varoitusmerkkejä. Juholla tuntui olevan myös keskittymisvaikeuksia. Ne johtuivat varmaan niiden äänien kuulemisesta. Joo, ne äänet voimistu, vaikka ei sitä silloin kertonutkaan. Sellaista sattuu mulle joskus. Ja sillä kertaa tuntuu, että ne voimistuu aina vaan. Äänien kuulemiset ovat sinun varsinaisoireita. Enimmäkseen pystyt toimimaan ihan normaalisti. Jos sitten huomaat tällaista oireiden voimistumisen ajoissa, voit puuttua niihin ja estää tilanteen pahenemista. No, mistä se ero sitten tietää? Se on vaikeaa. Nämä varoitusmerkit on erotettava vielä lääkkeiden sivuvaikutuksista. Onhan meillä kaikilla erilaisia mielialan vaihteluja, jotka muistuttaa varoitusmerkkejä. Riittää, että omalle kohdallesi saat erot selviksi. Haluamme sinua vain oppivan tunnistamaan tällaisia eri tekijöitä. Ja kyllä se aikaan myöten onnistuu. No niin, nyt te varmaan voittekin jatkaa tässä. Näkemiin. Näkemiin. No mitkä sitten on niitä mun varoitusmerkkejä? Minulla on tässä tällainen luettelo, että voidaan käydä yhdessä tämä läpi. Voitte rauhassa katsoa ja tutkia. Oho, onpa näitä paljon. Merkitään siihen ympärille sellaiset väitteet, jotka tällä hetkellä kuvaavat sun tilannetta. Se on aika kyllä. Ensimmäinen lausuma tässä on: tunnen etääntyneeni ystävistäni ja perheestäni. Jos ympyröidään sen väitteen numero. Samaan tapaan voitte nyt itse etsiä tästä luettelosta ympyröitäviä väitteitä. Muistellaanpa niitä aikoja, jolloin hoitoon minun päätös tehtiin. Tarkistetaan niitä kohtia, jotka kuvaavat tilannetta ennen sairastumista. Katsotaan jälleen ensimmäistä väittämää. Oliko tuo tunne, että olet etääntynyt ystävistäsi ja perheestäsi jo viikkoja ennen kuin joudut sairaalaan? Ei, se on vaan semmoinen yleistunne oli. Yleistunne. No sitä ei merkitä. Katsotaanpa sitten, löytyykö täältä sellaista, joka nimenomaan sopii sairautta edeltäviin tilanteisiin. Niin sinun oli silloin ainakin vaikea nousta ylös. No silloin ei huvittanut oikein mikään. No täällä on sellainen väittämä, että en saa juuri tehtyä mitään.
Olisiko tämä sellainen? No kyllä se on. Se on kyllä yksi mun varoitusmerkki. No sitten täällä on lausuma, että on yhdentekevää, mitä näytän tai mitä minulla on päällä. Miten tämä sopii sinun varoitusmerkiksesi? No, mä haluan olla kyllä siistin näköinen, mutta silloin kun mä sairastuin, niin ulkonäölle ei tuntunut kyllä olevan mitään väliä. Ei niin. Minunhan piti muistuttaa sinulle tukan kampaamisestakin ja vaatteiden vaihdosta, muistatko? Muistaan. Siis tämä kohta tässä merkitään rastilla. Entä sitten tämä? En jaksa uskoa tulevaisuuteen. No, joo, siltä se tuntui silloin kun olin sairaalassa. Juho oli hyvin masentunut ja muistan sen jatkuneen aika pitkään. Muistatko olleesi masentunut ennen sairaalamenoa? No, kun mä oon masentunut niin usein, en mä osaa sanoa. Tämä kohta ei sitten taida sopia varoitusmerkiksesi. Entä tämä, että jännitän ja olen hermostunut? No, kyllä mä muistan, että mä olin tosi kireä ja hermostunut hoitoon tuli. Se on mahdollisesti varoitusmerkkisi. Eli rastitas te. Määritellään nyt varoitusmerkkien vakavuusasteita. Vakava, kohtalainen ja lievä. Aloitetaan vaikka univaikeuksista. Katsotaanpa miten nukut, kun saat hyvät yöunet. Mä menen tavallisesti tuossa nukkumaan tuossa 11 aikoihin ja sitten mä nukahan melkein heti. Ja nousee ylös vasta tuossa 7:30 aikoihin. Se on mun mielestä hyvin nukuttu yö. Hyvä. Miten kuvailisit hieman huonommin nukuttua yöt? No mä luulisin, että se on semmonen, että ei heti saa unta ja sitten vaan pyöreskelee sängyssä ja ajattelee paljon kaikenlaista. Voimme siis määritellä lieväksi sellaisen tilanteen, kun nukahtaminen viipyy ja rupeaa pyöriskelemään huoneessa. Kirjoitetaan se tähän. No millaista on, kun nukut todella huonosti? No, Juho on silloin jälkeellä kaiken yötä ja kävelee edestakaisin. joo, silloin tuntuu tosi pahalta. Hermostuneelta ja kireältä. Uni ei oikein vaan meinaa tulla. Selvä. Määritellään siis vakava, miltei koko yön kestäväksi rauhattomuudeksi ja katkonaiseksi yöuneksi. Se kuulostaa oikealta. Entä mitä sitten on lievän ja vakavan välillä? No, se on vähän sama kuin mitä se sanoo tuosta lievästä, mutta se kestää vähän kauemmin. Ja sitten siihen sisältyy noita heräilyjä. Hyvä. Kirjoitapa se kohtalaisen kohdalle. No, mitä mieltä olet siitä, mitä on tähän mennessä tehty? No ei ollenkaan huono juttu. Mä luulin tätä paljon vaikeammaksi. Mä en ole koskaan ajatellut mun oireita tällä tavalla. Hyvä. Toivottavasti muistat, että olemme täällä myös siksi, että autamme sinua tulemaan oireistasi tietoisemmaksi. Mitä tietoisempi niistä olet, sen helpommin niihin voi puuttua. No mitäs mun pitäisi sitten tehdä? No aluksi sinulla olisi seurattava arviointimerkkiäsi päivittäin. Apunasi voisit käyttää tätä varoitusmerkkien arviointipaperia.
En mä tommosia rupea täyttelemään. Nämä on niin vaikeita. Ei se niin mutkikas ole, miltä ensin näyttää. Katsotaanpa, kuinka sitä käytetään. Ensiksi kirjoitetaan tähän varoitusmerkkisi kuvaukset, esimerkiksi univaikeudet ja ärtyvyys. Sitten tehdään merkintä joka päivälle. Siis nukuitko huonosti viime yön? Ei, mä nukuin ihan hyvin. Hyvä. Silloin muistetaan ruutu ei lainkaan. Jep. Sitten teet tämän jokaisesta varoitusmerkistä. Sovitaan vaikka joka päivä. Jonkin ajan kuluttua näistä ruuduista muodostuu tietty kuvio. Vaikka tämmöinen. Jaha. Eli kun se mustattu viiva on suora ja kulkee täällä alhaalla, niin kaikki on hyvin. Sitten kun se alkaa nousta, pitäisi ruveta tekemään jotain. Tärkeää on muistaa, että huomatessasi minkä tahansa varoitusmerkin kohdalla muutoksia, ensitekeminen on tukihenkilön kanssa keskustelu. Eli tässä tapauksessa sinun pitää keskustella äitisi kanssa. Olemme täyttäneet lomakkeet niin kuin sovittiin. Juho on kyllä hoitanut sen hyvin. Näytähän hoitajalle niitä lomakkeita. Näytä sinä, sinähän se haluat tänne kuskaa. Olisi hyvää hilkasta, saisinko? Tämä on erinomaisesti täytetty. Mutta näyttää ainakin siltä, että univaikeutesi ovat lisääntyneet. Juho vetelehtii kotona kaiket illat. Ja on alkanut taas eristäytyä. Aina kun joku tulee käymään, niin hän täytyy huomioon. Mä haluan vaan joskus olla yksin. On selvää, että kaikki tarvitsevat yksinäisyyttä, yksityisyyttä. Mutta kuulostaa siltä, kun sitä tapahtuisi nyt tavallista enemmän. Ja tässä näkyy, että varoitusmerkkisi ovat lisääntyneet viikon aikana. Niin, mutta eihän tää nyt ole sellaista samalla kuin mitä silloin kun viimeksi. Mä sanoin sen äidillekin, mutta se vaan lähti ajamaan tänne. Olen iloinen, että äitisi vaati sinua tulemaan tänne. Muistathan, että hän suostui auttamaan sinua varoitusmerkkien seurannassa. Mutta ymmärrän myös sinun tunteesi. Sinusta tuntuu, että äitisi painostaa sinua, niin? Siltä tuntuu. Katsotaanpa aluksi, miten lääkkeenostosi on sujunut. Samalla tavalla kuin ennen. Entä häiritseekö sinua jokin erityinen asia? Onko joku tietty juttu saanut sinut poistolautasta? No, on. Äiti on ruvennut painostamaan kiusaamassa. Ja jankuttaa niistä kouluasioista. En mä halua edes miettiä mitään koulun jatkamista. Äiti aina vaan puhuu siitä. No tiedän vain, että saat paremman työn, kun saat koulusi loppuun. Mitä mieltä itse olet? Aina kun mä oon yrittänyt, niin mä oon epäonnistunut. Mä tiedän, että sama tapahtuisi taas. Helposti pelkkä ajatus siitä. Niin, jos Juhon tunteet opiskelun jatkamisesta ovat näin voimakkaat, niin eiköhän olisi viisainta jättää tämä ajatus.
Minähän vain yritän auttaa ja kannustaa häntä. Ymmärrän kyllä, mutta juuri nyt olisi tärkeintä auttaa häntä pysymään terveenä. Siirrytään tulevaisuuteen tuo opiskelusuunnitelma. Enhän minä sinulle mitään pahaa halua. Niin kyllähän mä sen tiedän. Seurattaisinko nyt näitä varoitusmerkkejä edelleen ja elleivät ne vähene, niin ottakaa uudelleen yhteen. Mitä kuuluu, Juho? Mä olin vähän aikaa ihan kunnossa, mutta sitten äiti rupesi jankuttaa siitä opiskelujen jatkamisesta. Varoitusmerkki paheni ja sitten saatiin se jankuttaminen loppumaan. Nyt on kuitenkin taas ruvennut pikkuhiljaa tuntuu pahalta. Niin vaikutat levottomalta. Niin, mä oon ihan kireänä. Ei voi oikein istuakaan rauhallisesti. Tuntuu kuin olisi rintakehausia tulessa ja vatsahermoja reistä. Taidat olla aika huolissasi noista kaikista. Joo, en mä halua enää joutua sinne sairaalaan. No eihän tämän tarvitse vielä sitä merkitä. Selvitelläänpä yhdessä. Sanoit olevasi hermostunut ja etkä saata pysyä aloillasi, niinkö? Joo. Voitko sanoa, oletko hermostunut, huolestunut muustakin kuin sairaalaan joutumisesta? Vai tunnetko lähinnä kehosi levottomaksi? No, ehkä enemmän tuoksi levottomaksi. En usko, että tämä on varoitusmerkki. Minusta tämä vaikuttaa lääkkeen sivuvaikutuksen. Niitä on joskus vaikea erottaa varoitusmerkeistä. No pitäisikö mun lopettaa sitten lääkkeen otto, kun ei oikein kestä tällaista inhottavaa oloakaan. Se ei ole hyvä ajatus. Siitä voi seurata vielä pahempaa. Mutta en mä kestä tämmöistäkään. Mitäs mun pitäisi sitten tehdä? On olemassa lääkkeitä lääkkeiden sivuvaikutuksiinkin. Kirjoitan sinulle sellaista. No niin. Ota tästä yksi aamulla ja yksi illalla ennen nukkumaan menoa. Auttaako tää? Kyllä sen pitäisi auttaa. Kiitti. Mitä sinusta nyt tuntuu? No lääkäri antoi mulle sivuvaikutuslääkettä ja se helppasi. Mutta mä olin jo ihan varma, että mä joudun taas sairaalaan. Joskus tuntuu siltä, että mä oon vaikeuksissa enkä tiedä mitä pitäisi tehdä. Ja sitten mä en tee oikeastaan mitään. En mä vielä oikein osaa erottaa niitä varoitusmerkkejä ja muista asioista. Olette kuitenkin tehneet aivan oikein, kun olette ottaneet yhteyttä. Tärkeintä on jatkaa sitä, mitä jo olette tehneet. Eli seurata sitä ruutukaapilta. Jos varoitusmerkit kirjataan sovittuna päivinä, huomaatte kyllä yhdessä, milloin pitää ottaa yhteyttä heihin. Joo, no pidetään niitä arviointipapereita esiin. Teillä pitäisi olla myös hätätilan suunnitelma. Se kertoo tarkasti, mitä tehdä askel askeleelta, kun apua tässä asiassa tarvitaan. Se on tällainen kaava.
Vaiheessa 1 on siis tarkasteltu varoitusmerkkien arviointipapereja ja todettu, että jotain pitäisi tehdä. Mikä olisi nyt sitten seuraava toimenpide? Mä oon miettinyt, että mä omaisin varmaan ensin veljen mukaan tähän ja 300 juteltaisiin näistä varoitusmerkeistä ja tekemisistä. Hyvä. Kirjoitetaan se tähän vaiheen 1 kohdalle. Jos ei saada varoitusmerkkiä lievennettyä, silloin varmaankin ottaisit yhteyttä minuun, eikö niin? Joo. Kirjoitat minun puhelinnumeroni ylös ja hoidat myös matkajärjestelysi valmiiksi. Sekin täytyy miettiä valmiiksi, miten tulet tänne. Joo, mä kirjoitan tähän vaiheen 2 kohdalle. Jos minä en ole tavattavissa, miten sitten laitetaan vaiheeseen 3? No, sitten mä pyydän ajan joltain päivystelöltä hoitajalta. Entä viikonloppuna? No, kyllä mä hallitsen nämä ajanvarausjutut. Mä soittaisin kriisikeskukseen, terveyskeskukseen tai vaikka sitten sinne osastolle, missä mä viimeksi olin hoidossa. Tärkeää on kuitenkin ihan yksityiskohtaisesti tehdä se suunnitelma. Sitten kun on hätä, se ei olekaan niin yksinkertaista. No, kirjoitetaan nyt tähän sitten kaikki puhelinnumerotkin valmiiksi. Ja tämä paperi pitäisi sitten olla myös aina tallessa ja käytettävissä. No pannaan talteen se. Miten olet voinut? Huonosti. Sama juttu taas. Tarkoitatko, että ihmiset taas puhuvat sinusta pahaa ja haluavat vahingoittaa sinua? Tuntuu sekavalta, että melkein joka päivä. Mutta nykyisin tuntuu niin hurjan pahalta, että... Oletko ottanut lääkkeesi ohjeen mukaan? On. Näin niin kuin pitää. Pitäisikö niitä annoksia taas lisätä? Muistatko, että kun viimeksi kokeilimme lääkelisäyksiä, sinullehan tuli sivuvaikutuksia? Ja siinä käy joo. Jos mä otan lisää lääkkeitä, niin... Miten se on, kun mä sairaalaan sitten taas? Ei tämä välttämättä sitä tarkoita. Sinulla on niin sanottuja varsinaisoireita. No mitä se sitten tarkoittaa? Sitä, että jotkut oireistasi eivät häviä kokonaan. Mutta silti niiden kanssa voi tulla toimeen. Varsinaisoireiden voimakkuus vaihtelee. Välillä ne ovat pahempia ja välillä parempia. Sellainen niiden taipumus on, että ne jotenkin ovat jatkuvasti läsnä. Mä juttelin joku aika sitten tämän kaverin kanssa just näistä oireista. Ja hänelle oli sanottu, että on sama sairaus kuin mulla, mutta kuitenkaan ei ole tämmöisiä tunteita. Eikä niin kuin oikein mitään muutakaan. Että minkä takia mulla on tällaisia sitten, just näitä. Näissä varsinaisoireissa on todella yksilöllisiä eroja. Sinulla nyt sattuu olemaan tämän laatuisia. No onko tämä sitten jotain, minkä kanssa mun pitää vaan oppia elämään? Kyllä nämä ovat osa sairauttasi. Nuo tuntemukset voivat väistyä lopulta, mutta ne saattavat kestää pitkään. Ja jos ne on osa mun sairautta, niin minkä takia ne lääkkeet ei ole sitten auttanut?
No ovathan lääkkeet auttaneet. Sinullahan on vähemmän oireita kuin silloin ensikertoja tavattiin. Niin, mutta joskus on niin innoittavaa olla, että en mä halua olla muiden ihmisten kanssa tekemisissä ollenkaan. Ihan totta. On kyllä mahdollista elää suhteellisen normaalia ja antoisaa elämää. Niiden kanssa voi oppia elämään, vaikka sinulla on näitä varsinaisoireita. On mahdollista oppia elämään niiden kanssa. Ja on myös keinoja, joiden avulla voit hallita näitä oireita. No, mitäs mun pitäisi sitten oikein tehdä? Onko jotain tapahtunut äskettäin? No on. Mä olin yhdessä kaupassa. Päivää. Sen on täytynyt olla ikävä kokemus. Sinä voisit liittyä seuraavaksi alkavaan oireidenhallintaryhmään. Terve. Terve. Eikö Juhankin pitänyt tulla? Piti. Piti. Moi. Terve. Terve. Meinasin myöhästyä. No niin, mä. En kerennyt mun mielestä. Ei täällä ole vielä hoitohenkilökunta paikalla. Niin on. Terve. Hyvä, että olette päässeet kaikki tuleen. Tänään me puhutaankin sellaisista taitoalueista, jotka käsittelee teidän varsinaisoireita. Eli mitä jokainen teistä voi tehdä, että varsinaisoireet ei haittaa niin paljon teidän elämää kuin ne haittaa. Tässä on tämmöinen kaavake, jolle ensin kirjoitatte omat varsinaisoireenne. Ai semmoista kuin äänien kuulemista. Tää haluttomuus olla muiden seurassa. Joillakin voi olla outoja uskomuksia tai masennustakin. Mä muistan, että mä olin aika paljon masentuneena silloin, kun mä olin tosi sairas. Ja oon mä vieläkin usein aika surullinen. Lääkäri sanoi, että se on jonkinlainen varsinaisuus. Masennus on sinulle varsinaisoire. Voit kirjoittaa sen sinne. Mm-hmm. Kirjoitanko mä nyt masennus vai surullinen ja onneton? Minusta kuvastaa paremmin. Varmaan se surullinen ja onneton olla. Kirjoita se. Kyllä mäkin tunnen joskus olevani tosi alamassa. Tuntuu siltä, että haluaisi pysyä vaan sängyssä. Mulla on niitä tuntemuksia, että ihmiset puhuu aina vaan pahaa ja loukkaavia asioita. Ja lääkäri sanoi, että ne on niinku näitä mun varsinaisoireita, että kirjoitaks mä ne molemmat sitten vaan. Kyllä. Mäkin masennun usein kuulen jatkuvasti ääniä. En kylläkään enää niin paljon. Kirjoitanko mä tähän sitten kans ton masennuksen? Lääkäri muuten sanoi, että äänien kuulumisen paheneminen voi olla mulla varoitusmerkki siitä sairauden ihmisestä. Kirjoita kaavakkeellesi äänet ja masennus. No niin. Tavoitteena on opetella hallitsemaan näitä varsinaisoireita. Tähän on kirjoitettu monenlaisia menetelmiä, jotka auttavat psyykkisten sairauksien oireiden hallinnassa. Ovat teille varmasti tuttujakin, mutta usein niiden käyttö jää silti turhan vähäiseksi. Tarja, kun olet
masentunut, mitä teet silloin olosi parantamiseksi? No, useimmiten mä menen vaan nukkumaan. Auttaako se? No, yleensä se saa mun olon tuntuu vielä vapaahemmalta. Katsopa löytyisikö siitä listasta mitään muuta menetelmää. No toi voisi olla ihan hyvä toi hyvänyttävä luon lähteminen. Hyvä. Tuleeko mieleen jotain muuta? No, mua on ainakin auttanut tuo liikunta. Joo, mä voisin vaikka ruveta pyöräilemään. Hienoa, Juho. Se on hyvä ehdotus. Onko sinulla mitään omia menetelmiä, joita voit käyttää kiusallisia ääniä kuullessasi? No joo. Jos mä ajattelen äänten sijasta kaikkea mukavaa ympärillä olevaa, niin se auttaa joskus. Kuulostaa hyvältä. Luuletko, että tässä listassa esitetystä keinosta jokin voisi auttaa sinua? Hyräile ja laula. Kuulostaa vähän oudolta, mutta voisin sitä kokeilla. Mut mieluiten mä menisin varmaan elukan. Oikein hyvä. Muistakaa, että tämä luettelo antaa vain vinkkejä. Jokaisen on itse löydettävä menetelmällä ja ennakkoluulottomasti ja innokkaasti kokeilemalla oma löytö. Joo. Nyt kun olette tunnistaneet jo hiukan omia varsinaisoireitanne, voisimme ruveta määrittelemään niiden vakavuutta. Aloitetaan vaikka sinusta, Ville. Millaisia ovat tunteisi ja tuntemuksia silloin, kun ne häiritsevät sinua ja ovat todella vaikeita? Mulla on se, että mä en kestä olla muiden ihmisten seurassa. Tiedän, että ne puhuu jotain semmoista, että ne alkaa loukata mua tai jotain pahaa. Tuntuu niin kuin, että on pako ainoa oikea toiminta. Joskus tekee mieli muuta. Kyllä mä johtuu. Kirjoita vakavan kohdalle, en kestä olla ihmisten kanssa. Millaisia nämä tuntemuksesi ovat silloin, kun ne eivät häiritse sinua niin paljon? No, mulla on niitä tunteita, mutta mä tiedän, silloin mä tajuan, että ne on pelkästään tunteita. Jotenkin mä en sitten välitä niitä ihmisiä. Hyvä. Kirjoita lievän kohdalle, että tiedän niiden olevan tunteita, enkä välitä, vaikka olen heidän seurastaan. Mitä sitten olisi näiden kahden äärimmäisyyden välissä? Ehkä se olisi jotain semmoista, että kun on epämukava olla ihmisten kanssa, mutta ei silti halua juosta pois. En muista. Siinä on just se, että mä en aina muista, että ne on mun omia tunteita. Että kun ne hymyilee, kun ihmiset hymyilee, niin ei mun ole pakko tietenkään juosta pois. Hyvä. Käytetään kaavakkeet loppuun. Pitäisi vielä tarkastella, että pahenevatko oireenne joissakin erityistilanteissa? Mä oon huomannut, että ne huonot tunteet pahenee aina sellaisissa paikoissa, missä on paljon ihmisiä, jotka pitää pysyä paikallaan. Niin kuin esimerkiksi kaupan kassuilla. Sama juttu mulle. Aina kun seisoo jonossa vaikka pankissa tai missä vaan. Hyvä. Nyt kun tiedätte varsinaisoireiden pahenevan tietyissä tilanteissa, niin niihin kannattaa valmistautua. Kun joudutte tällaiseen rasittavaan tilanteeseen, niin mikä auttaa? Täällä sanotaan, että keskustellaan
äänien kanssa itsekseen. Mitä se itse tarkoittaa? Meillä kaikillahan on semmoista omaa sisäistä puhetta. Olette varmaan huomanneet joskus itsestänne. Tämä oman sisäisen puheen kanssa keskustelulla tarkoitetaan sitä, että puhut itsellesi vaikka, että nämä äänet eivät ole todellisia ja haluat niitä häivytä. Miten sen kaltaista voisit tämmöisessä tilanteessa sanoa itsellesi? No vaikka, että nämä tunteet häiritsee mua vaan siksi, koska mä seison jonossa tai tunteet menkää pois, että kukaan ei halua oikeasti loukata mua. Hyvä, juuri tästä on kysymys. Ja ehkä sä voisit jutella jollekin toisellekin jonossa. Mä kyllä keksin, että mitä mä sanoin. Mitä sä sanoit? Mua ainakin useasti pitkästyttää kaikissa mahdollisissa jonoissa ja sitten mä juttelen vaikka jonohintaudesta. No mitähän sä voit kokeilla? Eikä se ole edes mitenkään vaikeaa, koska kaikkihan inhoaa hitautta ja tällaisia pitkiä jonoja. Voisi tietenkin kokeilla. Hyvä Tarja, juuri tuollaisia vinkkejä tässä ryhmässä tarvitaan. Niin, ja jos oire alkaa kovasti kiusata, niin voitte lähteä vaikka poiskin vähäksi aikaa rauhoittumaan. Ei sitä tarvitse aina hätäillä jonossa. Niin. Toivottavasti vaan muistan nämä vinkit sitten oikeassa tilanteessa. Kyllä te kaikki muistatte. Ennen kuin lopetamme, sommittelemme jokaiselle joitakin hallintamenetelmiä ja kirjoitetaan ne muistiin noille lomakkeille. Onhan teillä kaikilla nyt nämä suunnittelupaperit käsillä? Hyvä. Vilkaistaanpas niitä nyt. Mulla on täällä vain yksi, tai siis mulla on olemassa vain yksi varsinaisoire. Mutta tässä on sitten kuitenkin näin kauhean monelle tilaa. Jätä loput täyttämättä. Miten hallintamenetelmien kokeilu on onnistunut teiltä? Mä kokeilin. Kun saunassa oli paljon ihmisiä ja mua alkoi noi äänet vaivata, niin mä kokeilin sitä hyräilyä. Se auttoi. Mä jutun kaupassa jonoon. Aika pitkät jonot. No, ei se mitään. Voihan sitä katsella vaikka nättejä tyttöjä. 35 Hyvä, Ville. Mä taidan kokeilla samaa joskus. Näyttää siltä, että olette todella päässeet hyvin alkuun tässä oireiden hallinnassa. Tätä pitäisi sitten jatkaa seurantakaavakkeella. Eli tällaisella. Varsinaisoireiden seurantakaavakke. Kiitos. Kiitos. Tänään olisi tarkoitus puhua viihdeaineista, sellaisista aineista, joiden tarkoitus on viihdyttää. Joillekin alkoholijuomat on sellainen, joillekin tupakka, huumeet, joillekin ruokakin voi olla sellainen. Tämän sairauden kohdalla on hyvinkin tärkeää selkeyttää näiden viihdeaineiden rajoja. Esimerkiksi, osaatteko sanoa, miksi alkoholin käyttö on teidän kohdallaan erityisen haitallista? Mun kohdalla ainakin alkoholi sekoittaa lääkkeiden
ja niitä parantavia vaikutuksia. Kyllä. Siitä on ihan lääketieteellistä näyttöäkin. Olisiko muita syitä? No, mun kohdallani alkoholi on ainakin vaikeuttanut niiden lääkkeiden sivuvaikutuksia. No, mulla on sellainen paljon selkeämpi ja mukavampi olo, kun mä ei ole mitään. Tietysti. Siinä oli tärkeitä syitä. Tässä viihdeaineiden hallitsemisen taitoalueessa niin ei kuitenkaan pyritä mihinkään riippuvuusongelmien hoitamiseen, vaan lähinnä opetellaan kieltäytymään erilaisista haitallisista tarjouksista. No, kyllä mä ainakin tiedän, että mun pitäisi mun sairauden vuoksi kieltäytyä esimerkiksi monista alkoholinautinnoista, enkä mä siitä ryyppäämisestä oikeastaan niin paljon tykkää. Kaverit jättää ja mä oon vähän niinku petturi, jos ei lähde mukaan. Joo, mä tiedän mitä se tarkoittaa. Mulla on kanssa aina sellainen olo, että en mä millään halua loukata niitä mun ystäviä. Mulla on vaan sellaisia kavereita, jotka kestää ryyppäämistä paremmin kuin minä. Mä en kestä sitä, että ihmiset ei usko, kun mä sanon ei. Ymmärrän. On kieltäydyttävä monta kertaa. Ja sitten, mitä sinne sitten muka voi tehdä, jos ihmiset vaan jankuttaa ja jatkaa sitä samaa yrkyttämistä? Voisiko siinä sanoa totuuden? Meinaatko, että mä kertoisin kavereille, että on sairastaa schizofrenia? Kyllä. Niin. Sitä vaihtoa kun tarkemmin miettii, niin se ei tunnu ollenkaan hölmöltä. Aika usein esimerkiksi sellaisella totuuden kertomisella saa tosi ystäviä. Eihän ystävä halua sinua vahingoittaa. Niin, mutta mitä sitten, jos ne vaan uskoo, vaikka mä yritän sanoa sen, että se on mulle vaan paha asia? Hyvä kysymys. Sitä olisi hyvä miettiä yhdessä. No, musta sun pitää vaan varmaan ehdottaa sitten jotain muuta tekemään. Mitä sitten, jos semmoinen kaiva? Jos koettaa sanoa, että ei nutaa ja halua olla rauhassa. Ihan hyvin voit kertoa, miltä sinusta hänen tuputtamisensa tuntuu. Annan tässä teille kaikille listan, jossa on kuvattu 7 erilaista päämahdollisuutta kieltäytyä jostain viihdeaineesta. Näiden kohtien lueskelusta on hyötyä. No entäs sitten, jos joku viihdeaineen ottamisen himo iskee? Ollessanne ihan yksin, mitä sitten teette? Joskus masentuneena ja ikävystyneenä mä juon kahvia ihan liikaa ja sitten unet menee ihan sekaisin ja vatsakin menee sekaisin ja tulee kauheasti ilmavaiva. No, mitä voisit tehdä, ettei tällaista pääsisi tapahtumaan? Jos sä salliin, niin mä lähden lenkille. Mä soitan yhdelle ystävälle, jos mä oon oikein ikäistä. Mulla on yksi hassu harrastus. Mä oon ruvennut kasvattaa noita ruukkukukkia. Mä olin unohtanut, että mä joskus aikaisemmin tykkäsin siitä hommasta. Ja mä oon huomannut, että kukkien hoidon ja niiden kasvun seuraaminen auttaa hirveästi tähän hommaan. Ja hyviä vaihtoehtoja on monia. Minulla on näistäkin luettelo. Tästä on hyötyä, kun rupeatte lisäämään ja opettelemaan voimavarojenne hallintaa. Kiitos.
taas. Jaa. No, kiitos, kiitos. Mä oon saanut uuden työpaikan ja mä ajattelin tarjota teille tytöllä ryyppää, mutta naisille ensimmäinen. Kiitos, ei. Saatat aina siitä. Ei kiitos, mä käyn siitä. Hei, no mikäs nyt on? Oot sä suuttunut jostain? En ole suuttunut missään tapauksessa, mutta en mä vaan otan. Hei, mikäs nyt on? Älä nyt niuota. Mikäs tää on tää homma? Eihän se on mitään alkoholismia enintään ongelmia. En mä niuhottaa halua. Eikä tässä nyt oikeastaan kysymys alkoholismistakaan vaan. Ja voinhan mä sen kertoa. Mulla on semmoinen psyykkinen sairaus. Että ei se ole alkoholismia, mutta se on semmoinen, että mä oikeastaan yksikin ryyppy, niin voi pahentaa tilannetta. Ja mulla on nyt tilanne aika hyvin hanskassa, että mä en halua riskeerata. Sen takia mä en ota. Ai jaa, onko se joku ryyppääs? Tai semmoisenkin ryyppäämissairauksia on. Se ei kumminkaan mitään alkoholismia. Että semmoinen yksikin paukku voi pahentaa niin kuin asiaa. Joo. Me voitaisiin oikeastaan Villen kanssa pitää siitä ihan esitteellä. Mutta ota teetä ensin. Jaa. Ole hyvä. Tää kestää pitkään. Siitä ilonpidosta muuten. Sehän, mikä se biisi oli? Se tiedät, että ei. Oho. Soita taas. Mä en ole kyllä pitkään aikaa treenannut. Sä osaat. Minulla eteen tulevia houkutustilanteita, viihdeaineiden väärinkäytössä ja korvaavia toimintoja. Tupakkaa ja viinaa mä en ainakaan halua. Jotenkin ihan turhaan siitäkin loukat. Paitsi kahvia mä kyllä juon aika paljon iltaisin. Aina rupeaa tekemään oikein mieli ja sitten valvottaa ihan kauhean. Sanohan ne siellä, että ei tässä mitään varsinaisesti riippuvuusongelmia hoideta. Tässä vaan opetellaan sitä oireiden hallintaa, jota kaikki ihmiset tarvitsevat. Niin. Mä kirjoitan tähän, että ihmisen tekee aina mieli ihan turhaa kahvia. Mitäs pistäisit korvaavaksi toiminnoksi? No, pitäisikö tää nyt laittaa sitten, että lämmintä maitoa tuttipullosta? Olen mäkin kuullut, ettei se ihan huono vaihtoehto. Jos mä nyt laitan tähän, että iltaisin juo vaan maitoa. Kahvin tulee. Vai sano ne siellä oireiden hallintaryhmässä, että tämän tehtävä on suoritettava ihan yksin ilman ketään ohjaajaa ja avustajaa. Ja joka päivältä viikon ajan. Tähän ne oikein siltä ajaa takaa. On tää elämä ollut niin, jotenkin niin yksinäistä. Nyt vielä tämmöisenkin lisähommaan. Ja taas joudun yksinäni tätä väsää. En mä vitti. Tai ottaa paukut ja lähteä peliin. Mitäs ne oikein saa? Voit valita. Tää voi hallita, mutta tää voi tehdä muutakin kuin syödä lääkkeitä. Ei. Tämähän on mulla yksi houkutustilanne. Tää täytyy kirjoittaa ylös. Ja auttaa, mites mä nyt sen oikein laittaisin. Mä pistän tää, että mun yksinäisyys alkaa vaivata.
ihan muut asiat mieleen. Ai, tossa on vielä toi kohta. Käytetty kieltäytymiskeino. Mitähän keinoa mä nyt oikein on käyttänyt? Mä oon ottanut ton paukkua enkä mennyt sängyyn. Mitäs mä tässä oikein teen? No, tietysti. Vähän muistelen näitä oireiden hallintakurssilla oppimia asioita. Mäpä kirjoitan sen tähän. Olisiko mulla muu? Ai niin, oli eilen se yksi tilanne, jossa mä käytin vihasutta sillä uudella tavalla. Mua ärsyttää, kun aina vaan pyydellään ryypyllä. Mä oon sanonut 100 kertaa, että mä en ota ja sillä siitä. Sehän tuntuu hyvältä. Kyllä se vaan on niin, että mä voin aiheuttaa mussa olevia tunteita. Muut voi antaa vinkkejä, mutta mä ne tunteet tehtaan.